Varmista, että kappaleesi on puhdas harjaamalla tai tarvittaessa kosteella pyyhkimällä. Ennen aloittamista laita pitkät hiukset kiinni, työtakki päälle ja hanskat tarvittaessa käteen. Tarvitset petsin lisäksi siveltimen, pensselin tai sienen, petsaustelineen sekä tietenkin petsattavan kappaleesi. Muista, petsaa aina puun syiden mukaisesti. Työskentele rauhallisesti ja siististi myös muiden kanssa. Lopuksi, pese välineitäsi, kunnes vesi on kirkasta. Laita purkki kunnolla kiinni. Vie välineet paikoilleen. Ja pese petsi käsistäsi ja vaatteistasi.